Tänään puhutaan siideristä. Meillä on tänään vieraana Richard Windischhofer, joka edustaa Suomen aidon siiderin tuottajien liittoa. Ja tuttavallisesti Riku, tervetuloa. Terve. Mitä tekee Suomen aidon siiderin tuottajien liitto? No, me perustettiin se liitto just siis viime vuoden siis lopussa sen takia, että koska me ollaan aika pieniä yrittäjät, 7 siiderituottajat, ja meillä puuttuu niin vielä siis se massa, että me voimme itse siis kehittää kaikki. Et siis jos me autetaan siis toisiaan, kyllä siis se on parempi siis kaikille. Ja sitten ehkä se pääsy oli, että Suomessa siideri ei saa vielä se pienpanimoalennusta. Että siis jos sä menet kauppaan ja sä ostat yksi siideripullo, siis siellä on 40 senttiä enemmän alkoholivero sisällä kuin pienpanimotuotteiden, siis semmoinen pienpanimo-olut. Siellä voisi olla 20 senttiä ja siiderissä on 60 senttiä. Ja se on myös se on yksi asia, mitä me pitää hoitaa ja haluamme vaikuttaa parlamentti ja että ne tekee siis reilu peli kaikille ja myös siis viinituottajille Suomessa, marjaviinituottajille se on sama tilanne, mutta ehkä se on se pääsyy. Miten te vaikutatte poliittisiin päätöksiin? Millä te ajatte sitä asiaa eteenpäin? No me ollaan nyt kirjoittamassa siis kuka me ollaan, minkälainen ala se on, kuinka iso se on, kuinka paljon siirret me teemme vuodessa ja onko se merkittävä Suomessa. Ja sitten niin lähetetään meidän tietoa siis yhteishenkilölle, siis kuka hoitaa se lakiprosessi. Mutta se on varmasti aika pitkä matka, että tästä ei tule siis kovin helposti jotain, mutta se on vaan asia, mitä me haluamme vaikuttaa. Niin. Mutta suomalainen alkoholipolitiikka on aina hiukan hankalaa. On kyllä, joo, ja täytyy sanoa, että siis EU:n laki sallii sen jo, että kaikki pientuottajat sais se veroalennusta. Mutta Suomessa vaan siis pienpanimot saa sen. Ja se on oikein hyvä, että ne saa sen. Mutta niin, ehkä myös muut pitäisi saada jonkun verran apua, että me voimme kehittää, koska sanotaan siis meidän keskikoko, siis ne suomalaiset piensideripanimot, siis me ollaan siis 1, 2, 3 henkilöä töissä koko ajan ja yritetään siis ja kehitetään koko ajan, että se on aika rankka ja kyllä siis on nousemassa ja se kasvaa koko ajan, mutta olisi hyvä siis saada pikkusen apua. Sä vertasit siiderin tuottajia pienpanimoihin ja tässä on käyty keskustelua, että millä nimellä pitäisi siiderin tuotantoa yhtiötä kutsua. Onko se siiderimö vai siideripanimo vai onko se panimo? Prosessi on aika samanlainen. Joo, no joo, siis joo, on aika samanlainen, mutta siis me emme keitetä mitään. Siis meidän tuotanto on yleensä ne omenat, joku poimii ne omenat ja sitten sit tulee puristus, sitten sulla on se omenamehu, sitten se käy ja sen jälkeen se on tankissa ja sitten saa niin, ja sit sä teet sun siideri. Tuli vielä siis suodattaminen, että siis se on aika siis yksinkertainen prosessi. Mutta joo, joku on sanonut, että siiderimö olisi hyvä sana. Kyllä minusta se vois olla ihan hyvä, jos me kehitetään siis Suomessa oma siiderikulttuuri. Että semmoinen sanasto olisi hyvä, mutta jos joku sanoo, siis siideripanimo, se on ihan hyvä. Ei ole mitään väliä. Mutta käytännössä, jos prosessiin sisältyisi keittämistä, niin sitten saisi veroalennusta. Mitä? Että jos prosessiin sisältyy keittämistä, niin silloin saa veroalennusta. En mä tiedä, olisiko se näin helppoa. Näin. Monta jäsentä liittoon kuuluu? No, me ollaan nyt 7. 7. Esimerkiksi siis Lepola Siideri on mukana, Brinkhall, Sheagot Siideri. Mä varmasti unohdan joku, mutta siis ne on semmoinen, niin, just ne, kuka tekee aidot siiderit, tai sanotaan ne siiderit, mitä ei ole
siis tiivisteistä tehty. Mm. Se on se pääasia, meidän yhteinen asia. Mm. Ja ne omenat on suurimmaksi osaksi Suomesta. Ja se on se yhteinen malli, mitä meillä on. Onko suomalainen aito siideri, onko se määritelmä se, että kaikki pitää olla Suomesta ja tehty? No siis, on, siis Suomessa on semmoinen Suomen aidon siiderin yhdistys olemassa. Ja siellä, jos sulla on sellainen sertifioitu siideri, se tarkoittaa, että se on omenamehu on Suomesta. Se on ei ole tiivisteestä tehty ja se on aika tiukka siis laitelma ja meidän jäsenet ne vois myös tehdä esimerkiksi siis niinku meidän verikreippi sideri, siellä on myös verikreippi mehu mukana ja se ei ole, siis ei kuka kasva vielä verikreippiä Suomessa, niin, mut sen takia mä en voi siis sertifioida sen aido sideriksi, mut kyllä siis on siis omena mehua siis ihan omenasta tehty, ja mut näin se on ja meidän tuottajien liiton keskustelu kävi niin, että siis me haluamme myös niin tuotet, mitä siis kuluttajat ja asiakkaat tykkää ja se voisi olla vähän hauska. Se voisi olla, että siis sä käytät joku aine, mitä ei ole Suomesta. Mm. Se voisi olla esimerkiksi, jos sä teet joku siis glögi siideri, esimerkiksi tulee maustet jo siis varmasti siis Suomen ulkopuolelta. Mm. Mut se ei voi olla niin tarkka, että me voimme tehdä vaan siis ne tuotet. Joo. Se ei ole semmoinen Reinheits. Kevot. Niin, joo just, joo. Mut vielä noista yrityksistä, niin millaisia nämä teidän jäsenyritykset on? Ne on pieniä kaikkia. Kaikki on. Kotimaisia. Voisiko kuka vaan liittyä jäseniksi, vai onko joku määritelmä? No se pitäisi olla joku tuottaja, kuka tekee siideriä, eikä sanotaan siis kauppallisesti, että siis ei se ole harrastajille. Mutta myyntilupa pitää olla. Joo, kyllä. Joo, täytyy olla. No, sanotaan, että juomabisneksellä menee ymmärtääkseni tällä hetkellä aika hyvin. Marketit on pullolla tavaraa kaikenlaista. Kuinka suuri osa siitä suunnilleen on käsityöllä siideriä ja suomalaista? No on vielä aika vähän, siis jos sä menet ruokakauppoihin ja siellä sä katselet, että on aika monta siideriä olemassa. Yleensä on sanotaan, no se voisi olla 3-10%. Ja sitten se on myös, siis tällä hetkellä sanotaan niin, että siis jonkun verran se massasideri tai siis se teollisuussideri, se ei ole siis kasvamassa, mutta se on vähän totta. Se on laskemassa vähän, mutta just ne laadukat tuotteet, missä on siis oikeaa siis mehua esimerkiksi, ne on nousemassa. Mutta se on niin, se on se trendi. Mutta kyllä koko ajan tulee lisää semmoiset tuotteet kauppoihin. Koetko esimerkiksi, että joku Golden Cap on teille niinku kilpailija? Onko Golden Capin juojat myöskin suomalaista aitoa siideriä? Ei ne ole oikeasti kilpailijat. Joo, se on ihan erilainen segmentti. Et se on siis minusta siis se logiikka on aika samanlainen kuin siis esimerkiksi pienpanimoalalla. Sanotaan niin Fat Lizard olut ei ole suoran kilpailija, sanotaan joku Heineken oluen kanssa. Et näin se ei toimi. Siis hinnat ovat erilaisia. Kuluttajat ovat erilaisia ja aineet ja maut ja kaikki. Ja me koko ajan yritetään siis selvittää enemmän siis ihmiselle, että hei, tämä on myös olemassa. Siis meidän tavara on oikein hyvä, kyllä, siis se on pikkusen siis kalliimpi. Ja me ymmärrän hyvin, jos joku ei halua maksaa siis 4-5 euroa, mutta se on niin, mutta se on tärkeä segmentti ja se kasvaa. Hyvästä pitää maksaa, näin se vaan menee. Niin se maksaa, joo. Mitäs ravintolamyynti? Kuinka suuri osa teidän jäsenyritysten myynnistä menee ravintoloihin? No se on varmasti 50%. Ja ravintolat ovat erittäin hyviä asiakkaita. Se on just
henkilökunta siellä on hyvin koulutettu, hyvin motivoitu, ja ne on yleensä sun paras myyntitiimi. Mm. Et se ravintoloitsija ja baari, Mikkot ja kaikki, ne tekee oikein hyvä työ. Se oli nyt pari vuotta totta kai aika haastava, koska ravintoloiden aukioloajat oli kovin siis rajoitettu, mutta silti siis esimerkiksi kesät oli ihan ok meille, koska sidri on aika se sonkimainen tuulette. Se oli ihan ok. Joo, et siis jos terassit aukenee, sit alkaa meidän siis huippusesonki yleensä, ja sit niin sidri jano tulee. Kyllä. Millaisena sä näet suomalaisen siiderikulttuurin vaikka 5 vuoden päästä? No mä veikkaan, että se, jos se trendi jatkuu, ja mä en tiesi miksi se ei jatkuisi, sit se on koko ajan siis nousemassa. Ehkä se aiton siiderin juominen oli vähän semmoinen siis nishi, mutta minusta se tulee nyt vähän myös ympäri maassa. Enemmän siis tuttu, ja täytyy sanoa, että siis ne tuottajien tuotteet tulee koko ajan parempi. Et täytyy muistaa, että meidän ala syntyi sanotaan noin 5 vuotta sitten. Ja toki sit se on aika paljon siis oppimista, ja niin se voisi vaan parempi koko ajan minusta. Joo. Ja ihmiset kiinnostaa paikalliset tuotteet ja luonnollisesti tehty tuotteet, että miksi ei jatkuisi. Mikä sun suhde on pienpanimo olueen? Mä tykkään aika monta oluet, ja esimerkiksi se on aina erittäin hauska olla olutfestivaalissa esimerkiksi pienpanimo tyyppien kanssa, ja mä nautin heidän seuraa, ja meillä on aika paljon oppimista heiltä, koska ne on jo siis matkassa edessä aika niin, monta vuotta. Kyllä. Esimerkiksi siis, niin, aika paljon siis laite, prosessitekniikka on paljon siis kehittynyt jo heille, mitä me voimme ostaa ja käyttää meidän tuotannossa, mutta myös esimerkiksi markkinointi, ne on ihan huippea, ja myös niin myyntiverkkoja ja kaikki, että on hyvä, että se on olemassa, ja mä tykkään se erittäin paljon siis tehdä yhteistyötä, ja meillä on erittäin hyviä kavereita siellä jo. Ja voisin kuvitella, että seuraamalla pienpanimoalaa voi niinku oppia paljon tavalla, että miten ihmiset tekee just sitä markkinointia ja muuta. Niin. Ketkä tekee hyvin ja ketkä tekee huonosti, niin sä voit tavallaan niinku kuoria parhaat päältä sieltä, ei tarvitse itse tehdä niitä virheitä, mitä jotkut tekee. Mutta siellä on niin monta pienpanimot olemassa, että siis se on aika tärkeää, että siis markkinointi onnistuu, mutta meidän alalla me ollaan vielä niin vähän tuottajat, että se ei ole vielä niin sanotaan ekstreemi, mutta on hyvä oppia sieltä jotain. Kyllä, ja toivotaan tosiaan, että muutaman vuoden päästä siitä pääsee samalle arvoiselle tasolle kuin pienpanimo olutkin. Mä kiitän Richard Windischhofer, ja tämä oli Suomen aidon siiderin tuottajien liitto ry. Kiitoksia, nauttikaa siideriä. Kiitos.